kysyä sulta. Pari kysymystä vaikeeta. Ne koskee vallan halua. Mitä teet ja millä hinnalla? Kauneus lepää hautapaikallaan. Ei nähdä mitään, ei tehdä mitään, ei kysytä mitään, ei kuulla mitään, ei tiedetä mitään, ei myönnetä mitään. Miten pystyt kaiken salaamaan? Hölmöt uskoo kaiken tosta vaan. Silmiä ei avata ollenkaan. Ei nähdä mitään, ei tehdä mitään, ei kysytä mitään, ei kuulla mitään, ei tiedetä mitään, ei myönnetä mitään.